Arvoisa rouva puhemies, hyvä ministeri, hyvät edustajakollegat ja muut paikalla olijat. Tämä EU:n asedirektiivin muutos lähti siis liikkeelle aikanaan siitä, kun Euroopassa tapahtui pieni sarja vakavia terrori-iskuja, joissa käytettiin sarjatuliaseita. Ja niin kuin tuossa debattikeskustelussa esille tuli, niin aseita oli koottu eri lailla. Ja sen takia tässä on näitä elementtejä, mitä tämä EU:n asedirektiivi nyt sisällään pitää. Siitä huolimatta, niin kuin aiemminkin totesin, niin mielestäni tämän tyyppisessä asiassa olisi voinut hyvin lähestyä asiaa ehkä kansallisenkin lainsäädännön kautta ja lähestyä ja tarkastella tilannetta niin, että tehdään toimenpiteitä siellä, missä niitä erityisesti tarvitaan. Ja nämä toimenpiteet, mitä tuossa esityksessä kaiken kaikkiaan on matkan varrella ollut, niin osa on ollut kyllä ehkä ainakin vähintäänkin ylimitoitettuja Suomeen, mutta hyvällä laajalla kansallisella yhteistyöllä ja yhteisymmärryksellä mielestäni tästä esityksestä on saatu nyt sellainen, että tämän kanssa on mahdollista edetä. Tällä voidaan turvata reserviläistoiminta. Tämä reserviläispoikkeama oli merkittävä saavutus hyvästä yhteistyöstä, joka EU:ssa saatiin aikaiseksi, ja nyt sitten myös metsästys- ja urheiluammunnan turvaaminenkin tulevaisuudessa. Tämä esitys itse asiassa on muuttunut aika merkittävästikin lausuntokierroksen aikana, ja myös hyvän ylipuoluerajat ja jopa osittain yli hallitus-oppositiorajatkin ylittävän yhteistyön, ja tästä on tullut mielestäni sellainen, että tämän kanssa voidaan edetä. Nämä isoimmat muutokset, joita esitykseen nyt ovat tulleet ja jotka haluan osittain ainakin käydä läpi sen takia, että julkisuudessa edelleen aika paljon on myös väärää tietoa ja sellaista tietoa leviää edelleen, mikä on lähtökohtaisesti sitä, mitä esitys on pitänyt sisällään jossain aiemmassa vaiheessa, eikä enää tämä eduskuntaan tuotu hallituksen esitys pidä, niin on syytä muutamia huomioita esille nostaa. Nämä merkittävimmät muutokset liittyvät muun muassa siis isokokoisten latauslaitteiden luvanvaraisuuteen ja myös tähän reserviläispoikkeukseen sekä siihen liittyviin ikärajoihin ja myös harrastuneisvaatimusten pituuksiin ja myös yhteisöjen aselupiin. Muutama huomio näistä keskeisistä lausuntokierroksen jälkeen tulleista muutoksista, jotka on nyt siis kirjattu tähän hallituksen esitykseen, joka eduskunnan käsittelyssä tänään on. Isokokoisten latauslaitteiden luvanvaraisuus ei koske toimintakelvottomia laitteita eikä latauslaitteita, jotka on valmistettu sarjatuliasemalliin, jonka valmistus on alkanut ennen vuotta 1946. Näin suuri osa siis muistoja koriste-esineistä jää tämän sääntelyn ulkopuolelle. Tärkeä huomio monelle, julkisuudessa tästä on väärää tietoa edelleen liikkeellä. Myös niin sanottua reserviläispoikkeusta koskevia muotoiluja on muutettu merkittävästi niin, että sijoituksen tai suunnitellun sijoituksen sijaan tässä esityksessä käytetään termiä sijoituskelpoinen. Myös viittaukset yläikärajaan on poistettu aiemmissa esityksistä, eli puolustusvoimat voivat jatkossa halutessaan puoltaa myös yli 60-vuotiaan hakemusta isolla latauslaitteella varustettuun reserviläiskivääriin. Erittäin perusteltua Suomessa, missä meidän uskottava maanpuolustuksemme perustuu vahvaan, osaavaan, kokeneeseen reserviläisarmeijaan. Reserviläispoikkeusperusteen ikäraja on laskettu 20 vuodesta 18 vuoteen. Aktiivisuutta vaaditaan 12 kuukautta aiemman 24 kuukauden ajan sijaan, ja aktiivisuuden osoittamista voi osittain korvata myös maanpuolustuskoulutusyhdistyksessä tapahtuvan harjoittelun lisäksi muulla reserviläistoiminnalla, eli esimerkiksi reserviläisjärjestössä tapahtuvalla harjoittelulla. Lausunnolla olleessa versiossa ensimmäinen lupa reserviläisperusteella olisi ollut määräaikainen. Nyt tässä lopullisessa esityksessä lähtökohtaisesti toistaiseksi voimassa oleva.
Seuraava muutos: yhteisöt, kuten ampumaurheilujärjestöt ja reserviläisjärjestöt, ne voivat saada A-luokan aseisiin yhteisölupia asedirektiivin koulutuspoikkeusperusteen mukaisesti. Tämä on tässä esityksessä huomioitu. Ja myös urheilupoikkeusperusteella luvitettavista A-luokan pitkistä aseista vaatimusaktiivisuudesta on 12 kuukautta, ei 24 kuukautta, ja käsiaseissa säilyisi tuo vaatimus 24 kuukauden harjoittelusta ennen luvan hakemista. Ilmoitus aseen lainaamisesta tulisi tehdä, jos lainaaminen kestää yli 30 päivää. Aiemmin on esityksissä ollut 10 päivää. Merkittävä muutos tähänkin, ja uskon, että tuon 30 päivän määräajalla voidaan hyvin edetä. Ja viimeisenä huomiona: keräilyaseiden ampumakieltoa koskeva muutosehdotus on poistettu esityksestä ja käytäntö säilyy ennallaan, eli lupaviranomainen voi sisällyttää lupaan ehdon, jonka mukaan keräilykokoelmaan kuuluvalla ampuma-aseella ei saa ampua, eli tämäkin on korjattu niin kuin laajassa kansalaiskeskustelussa on esillä pidetty. Arvoisa puhemies, tämä esitys on syytä käydä huolellisesti tarkasti eduskunnassa läpi ja varmistaa se, että menemme niin sanotulla minimivaatimuksella direktiivin näkökulmasta, ja se on se, mikä meillä on tästä vain ja ainoastaan syytä toimeenpanna.